hakee nyt reikää ja joutuu peikkaan. Ja täysin pysähdyspoliisit varmaan kärsi kyllä ripustukset tuolla. Ammumien puolella pääsee jatkamaan, mutta nyt varmaan on remonttin aika. Ja se keskeytys tuli sinne. Voi tuhannet. No, kyllä varmaan pisteet riittää sen, mutta saadaanko tuota autoa kuntoon? Se on taas toinen asia. Siellä on kukkulipulkat, siellä on pystyssä, kyllä, joutuu vauhtia pudottaa. Tässä ei hirveän hyviä aikoja tästä lähdöstä tule. Oliko niin, että sivuille saa tästä kanssa? Huolestuttaa enemmän, että saako tätä autoa kuntoon. Itselleenkin on siis Liivatainen ja Rajala kiertänyt. Kello ei tykkää tosta, mutta minkäs voi? Ei voi mitään. Sääntöjä pitää noudattaa. Ja turvallisuus ennen kaikkea.